No niin, morjesta morjes! Tervetuloa tänne Pikku Matin efektinurkkaan. Me tuossa kyseltiin aiemmin keväällä, että minkälaista sisältöä te haluaisitte tänne kanavalle muuta kuin leffoja, kun niitä tulee niin harvoin. Niin tässä olisi nyt yksi tämmöinen idea, eli mä kun olen noita efektejä leffoihin tässä tehnyt, niin mä voisin niitä purkaa aina silloin tällöin vähän niin kuin avata, että miten semmoinen efekti syntyy ja mitä siinä on käytetty ja vähän semmoista kaikenlaista ainakin, mikä on mun mielestä kiinnostavaa. En tiedä sitten, kiinnostaako teitä, se kiinnostaa, mua ainakin kiinnostaa kuulla, että onko se teidän mielestä kiinnostavaa. Niin, ja jatkossa voisi myös olla niin kuin ehkä jotain meidän vanhoja, jos sulla on joku lempiefekti meidän leffoista, että miten se on tehty, niin mä mielelläni ehkä puran semmosia, tai sitten jos on jotain hyviä efektiideoita, niin niitä voidaan kokeilla ja katsoa vähän, miten semmosia voisi tehdä, ja no, en mä tiedä vielä, ehdotelkaa te, jos tulee jotain mieleen. Tällä kertaa mulla olisi tässä meidän uudesta elokuvasta Bring Me the Blood of the Werewolf yksi efekti, minkä mä tossa tein, ja jonka mä kuvakaappasin mun monitorilta koko tän efektin teon, ja nyt se tulee nopeutettuna tässä kohta, ja mä voin vähän kertoilla siinä päälle, että miten mä oon siinä tehnyt, ja millä, ja mitä, ja miksi yleensäkin. Kuten varmaan olette huomannut, Transvideon leffojen efektit ei ole aina niitä ihan hiotuimpia, mutta se on ihan tietoinen valinta, koska mä en ole itse mikään hioja ikinä ollut. Mun mielestä se on kiva tehdä nopeasti hyvän näköinen juttu ja sitten siirtyä seuraavaan. Se on vähän niin kuin mun Transvideo-filosofia. Pidempitä puheitta, mulla on tässä koneella nyt tää kuvakaapattu sekvenssi siitä efektistä. Ja mä näytän sen teille ja mä kerron samalla, että mitä mä oon siinä tehnyt. Joten on screen. Okei, ennen kuin laitetaan toi pyörimään toi video tosta, niin tässä meidän näkyy tää valokuva, mikä on tän efektin lähtökohta. Eli kuvauspaikalla mä otin valokuvan tästä autosta ja suunnittelin, että tämän valokuvan pohjalta mä animoin sitten muumion lentämään käsikirjoituksen mukaisesti tonne pakoputkeen sisälle. Ja mä halusin käyttää tässä tästä kameramappaustekniikkaa, jonka johdosta mun ei tarvitsis mallintaa autosta kovin tarkkaa mallia, eikä sitten käyttää taas pohjana video käsivaralta kuvattua video esimerkiksi, mikä taas sitten vaatisi kaikenlaista träkkäämistä. Mutta siis tää kuva on ainoa oikea asia, mikä tässä efektissä tulee oleen noin niin kuin lähtökohtaisesti. Ja tästä lähtee sitten sen käsittely käyntiin näin. Ensimmäisenä me avattiin tää kuvaton Photoshopi ja putsasin sieltä taustan pois, että sain ton auton ääriviivat. Sen jälkeen mä vien sen tonne Maxiin. Maxissa mä virittelen tästä tämän auton muotojen mukaan tämmöisen karkeen mallin, 3D-mallin tästä autosta. Eli kuten huomaatte, se ei ole kauhean tarkka, mutta se on vaan tärkeää, että se menee noitten suunnilleen ton auton ääriviivojen mukaan. Ja on tavallaan 3D-avaruudessa toi muoto. Niin, koska tämä kameramappaus tarkoittaa periaatteessa sitä, että tämä 3D-kamera, mikä mulla tuolla skenessä on, mikä pysyy paikoillaan koko ajan, jonka eteen mä tätä autoa rakennan, niin on vähän niin kuin projektori, ja toi 3D-malli on vähän niin kuin kangas. Ja tää kamera projisoi sitä valokuvaa, minkä mä otin kuvauspaikalla, se projisoi sitä ton 3D-mallin päälle, jonka avulla sitten taas mä pystyn toista kameraa liikuttamaan siinä ympärillä, ja silloin se tavallaan näyttää, että mä liikkuisin sen auton ympärillä. Niin mä putsailen siitä vähän noita heijastuksia tuosta kuvasta. Mä teen sitä vähän siistimmän, koska se autohan on tietysti paikoillaan, mistä mä otin sen valokuvan. Niin nyt mä rakensin tämmösen toisen skene, missä mä animoin tommosia maisemakuvia tuottamaan heijastuksia tommoselle peilipinnalle, mikä nyt on ton auton muotoinen. Sen jälkeen mä pistän ton peilipinnan sen valokuvan päälle. Nyt se lähti rendaamaan ja nyt mä rupesin sitten animoimaan tätä muumiota. Eli meillä on täällä Maxissa tämmönen luurankomalli, jonka päällä mulla on se semmonen 3D-skannattu muumio. Ja sen animointi käy sitten tällä, että se muumio nyt on piilossa, mutta tätä luurankoa tuossa animoidaan. Ja
Sitten ruvettiin simuloimaan savua, koska tämä meidän muumiohan savuaa koko ajan. Tai se pystyy muuttumaan tuollaiseksi pölyksi, niin kuin muumiot yleensä, kaikki sen tietää. Mä käytän Maxissa tuollaista Phoenix FD pluginia, jolla mun mielestä savut ja tulet tulee aika kivasti tehtyä. Ja nyt mulla on se heijastus tuolla valmiina, niin mä pistin sen After Effectsissä nyt siihen mallin päälle, jolloin se näyttäisi vähän enemmän siltä, että se auto liikkuu, koska tässä kohtauksessa sen on tarkoitus ajaa koko ajan eteenpäin. Sitten mä testailen, että miltä toi savu näyttää. Sitten sinne auton alle pitää rakentaa myös tie, joka pitää renderöidä uudestaan eri leijerillä. Eli mulla on kolme leijeriä tässä kuvassa. Mulla on maanpinta, muumio ja auto. Ja muumioleijerissä on myös toi savu mukana. Tässä mä näen, mä pistän niitä pikkuhiljaa ja kun ne rupeaa valmistumaan tuolta rendauksista, niin mä pistän niitä tänne After Effectsiin, jossa mä sitten koostan tämän koko efektin. Ja mä oon todennut, että tää on paljon helpompaa vääristellä tätä kuvaa täällä After Effectsissä, kun Maxissa ruvetaan vääntelemään tätä 3D-mallia, niin mä pystyn vääntämään ton rendatun muumion änkeytymään tonne pakoputkeen. Ainakin suunnilleen, niin se luo sen mielikuvan. Tää on just semmonen työvaihe, mitä voisi oikeasti hioa niin päiväkaupalla, mutta en jaksa. Sitten tässä mä oon lisännyt siihen myös jo hiukan tämmöstä tärinää, käsivaratärinää täällä After Effectsissä. Toki mä myös animoin sen kameran siellä Maxissa, niin kuin olen vähän niin kuin käsivara, mutta siinä ei ole semmoista niin kuin, tavallaan shakeia, niin kuin tärinää ollenkaan. Sitten tässä näkyy, kun mä rendasin sitä maanpintaa, ja nyt se on tuolla taustalla jo se maanpintakin. Sitten sinne tuodaan vähän erilaisia tämmöisiä partikkeleita ja mä oon joskus rendaillut jotain lumia, lumisateita muissa filmeissä esimerkiksi, niin länkkärijakson lumisadetta käytin tässä. Heitin sen tuon pinnalle, sitten tulee pieni tommonen vaikutelma, että se liikkuu. Ja sitten sille autolle tarvii rengas vielä rendailla, niin tässä mä pistin renkaan tuonne paikoille ja sitten mä rendasin siitä erillisen leijerin tonne. En tosin ole vielä varma, näkyykö sitä ollenkaan tuossa leffassa. Leffassa tämä efekti tulee olemaan aika lyhyt. Katsotaan, miten Ville sen leikkaa. Luultavasti se leikkaa sen kokonaan pois leffasta, niin tämäkin oli hyvä efekti sitten. No niin, tässä tämä oli tämä ensimmäinen efektinurkka, efekti sitten purettuna. Meni aika vauhdilla, mä ajattelin, että 5 minuuttia, se on jo sekin aika pitkä aika, mutta en tiedä, kertokaa, että jos haluatte nähdä lisää tämmöisiä efektihommia, niin hei, postatkaa tuohon alle vähän viestiä, että miltä näytti ja kuulosti ja mitä haluaisitte. Ja jos ette, niin kiitoksia, tämä oli ihan kiva mun mielestä. Ja mä jatkan näiden efektien tekemistä, sanoitte mitä sanoitte. Niin. Okei, kiitoksia. Palataan. Moi.